Ujumia nappuloita. Mikä Skibidi Sigma Risto vihreä nappula on? Kato taas. Onpa Sigma-nappula. Hei. Faija, osaako ikkunat miuota? Hei. Entä toi Beta? Painetaan sitäkin. Oi. Se oli hyvä. Laita takas. Se oli liian kringiä. Ei laita sitä takaisin. Voi Skibidi, nyt tulee tsunami. Mistä saa katon? Mistähän nappulasta saa katon? Hei. Hupsista, sen ollut minä, vaan tämä auto. Tää on se. Uusi auto ruiskautti vettä isäpossun päälle. Se on varmasti tämä nappula. Boy Skibidi. Sinä tuolla filkottelupäätä.